No niin, se on. Terve vaan kaikille ja se on tämän kauden ilvesjahtipätkän aika ja niin tää meidän video koostuu kahdesta ilvesjahdista. Että tuolta Käppiläseudulta Lupaa Ilves on siinä alkuosiossa tätä pätkää, missä on vähän häsmäkkää. Häsmäkkää tarvitaan pelastuslaitosta apuna. Kun siinä otetaan pienestä motista otetaan ilves ylös niin kaverin nuorella plotilla. Sieltä ja sitten siinä tieylityksessä yksi passimies pääsee yrittämään sitä ilvestä, mutta se ei jääkään siihen. No sit laitetaan tämä meidän vanhempi kokenut sutkipappan jälkeen sinne ja se karkaa meiltä siitä tosiaan sitten vesistöön niin saareen ja sillä on heikot jäät, niin tarvitaan pelastuslaitosta apuna siellä. Ja siitä suuri kiitos pelastuslaitokselle, kun tuli avuksi ilmatyynen aluksella, niin saatiin koira pois sitä turvallisesti ja ilveskin. Eläpäs nyt! Ja se on niin se toinen ilves, mikä siinä ammutaan Suonenjoen jahissa ja niin siellä laitetaan sitten sutki ja hilma molemmat yhtä aikaa sitten yöjäljelle ja aika iso mottiin vielä laitettiin ja niin sieltä ne kaiveli Kissimiri ylös ringistä ja sitten se meni passiketin läpi ja jäi noin 100 metrin päähän vai 150 metrin päähän passiketjusta, niin sitten haukkuu puu alle ja niin sitten videolla näkyykin lopputulema mitä sieltä löytyy. Se oli Sutkipapalla niin 20. ilves oli se ja Hilmalle ensimmäinen. Matkan punalla Tarviiko siihen koiraa perään toista vai? Tuohon varo. Meni tuolle sorsenpeliin. Varohaisitko minun puhelin näin Mä olin siinä taimikolla. Verta. Nousee monesti puuhun ampumisen jälkeen. Ei, pystytään sutkiperään. Totta pantaselle kaalle. Vittu, on vähän pitkä matka saatana tuosta. Siihen unalle kun tempasti jos se on. Jääkö karvoja tai mitään? Oot kyllä tänne. Sitten se menee. Siitä menee. Ota kiinni. Mene, tuonne noin. Tänne. Sinne niin. Ota kiinni. Ota. Ville, sätkähän tälle kun mä ammuin sitä. Kyllä siihen osuu varmaan. Se osuu puuhun. Ainakin tässä kerran, kun mä koko ajan tein piikillä tähän tielle, että kun mä näin sen tuolla rinteessä jo. Ja kato ainakin haalisuus, kun... No on kyllä siihen osattanut. Kyllä aika läheltä. Piti jo. Iso on töppönen. Minkälainen tilanne siinä on, kun minä tuolta rannasta pois? Tässä toiselle rannalle mennä Teemu. Joo, minäpäs. Oliko se puhelin jossain taskussa olla jo? 0 näyttää sutkille. Näyttääkö? No vittu kun nää vehkeet sen. Mutta mulla menee hermo näin. 0 näyttää sutkille.
On kuolleena se kissa tuossa varmaan. Onko mulla kamera pian? Oo. Perkele. Oi vittu. No voi. Älä vittu ota ennen. Otetaan sitten. Ei se kato läpi voi mennä. Mitä helvettiä? Paikallaan se on, mutta kun... Missä se on? Onko se vielä... Mitä vittua? Kissa on aika luokalla. Joo. Näyttää paikalle. Koiran pitäisi olla jossain tässä. Tässä on vettä. Tuonnehan on osa. Mitä vittua? Kyllä se on paikallaan kohdalla. Hei, mutta meillä on väärä panta. Hei. Vittu, laitanko mä sammuksen olevan pannalle kohdan? Perkele! Hupsista! Hupsista keikko! Nyt en tiedä. Mikä siihen laittaa vielä raikasta? Jumala! Perkeleen Mä oon siellä lokkamikaulassa. No joo. Voi vitun vittu. Minä että miten se on autolla se panta. Onkohan tuohon edes käviton katti, kun ei yhtään tiedä? En tiedä. Voi vitun vittu, missäköhän koe? Saatana. No ilman se ei tullut vasta. Perkele. Ai vitun vittu. Nythän oli veikeä tilanne. Saatana, saatana, saatana. Minä otin vikaa panna. Ei vittu. Oi vitun vittu. Puolukka saatana. Tuossa. Ja tämäkin puolukka. Voi perseen perä. Toinen koira perään vielä. Saatana, saatana. Voi vittu. Nyt hän kävi paskasti. Joo, ja tuli sormi. Voi vittu. Nyt tuli mielenkiintoinen hästinki. Tästä on minun manne ihan tunne Niemenkärkeä, mihinkä päin. Joo, mä vaikka Niemenkärkeä. Kävi semmonen juttu, että otettiin sutki perään ja laittoi 2 pantaa kaalaa, mutta Uupessa ei oo akkua paikalla. Ei saa paikkaa. On se varmaan sattunut. Oi vittu. Joo, no minäkin tuun sinne suunnossa. Saatana, saatana. Ootahan, katsotaan lokkamista saa. Tiedät, onko se jossain kissa. Voi vittu. Nythän oli häslinki. Joo. Juu, se on täällä se panta, mikä piti laittaa kahvaa. Täällä se on. Minä laitan semmosen pannan, missä on akkua sisällä. Ei. Voi persee. Se on pitkä saare ja Miitto Salonen sinne. Voi vitun vittu. Ei perkele, kyllä minä sanon. Ja vielä mykkä. Mykkäkoira ja mykkäpanta, vittu, ja patteria siinä pannassa, minkä laitoin. Se on autossa. Ei näy
No minä myönnän paikalle, tässä se pitäisi olla ja sit ei vittu kun autohan se näyttää. Koiralla on 2 pantaa kanssa kun Lokkami ja UP, missä ei ole akkua sisällä. Aika rauhaksi tuli näin jo pitkän matkan päästä, mutta vittu nyt vilahti kissa tuolla. Joo. Donnahan varmaan nyt niiden jälkeen ajaa tossa. Niin. Saisi mennäkin tuonne, kun Niin. nähtä missä tuo koira on. Mulle puolella se ilves on. No tuonne tie ylitä Pitkäsaarta kohti. Ja siellä on sutki perässä, mutta tässä on nyt toinen niin koira menevät nähtä missä se sutki on, kun sutkilla ei ole upeampansa akkua. Laita tuossa hössäkässä vahingossa vikaa pannan kaulaa. Ei kai ollut tässä. No koppasin, kato vaan kahvikasta pannat ja kaula ja alamänne. Ja mikä vittu on, kun ei. Ja puuhus on saappeloa saatana, mutta... Joo, puussa se on tuolla, mutta missä se on puussa? Saaressa. Ja millä se nyt käy? Niin. Jäikö siitä mitään eri jälkeen? Ei näy. Ei tässä tästä se meni. Mutta se unahauli on semmonen, että ne on niin pieniä ne reet, niin välttämättä ei tuu verta. Ammuin tässä. Semmoisen kunnon sätkäyksen se teki. Joo, kyllä siihen osuu varmasti. Se voi mennä jonkun matkaa, katsotaan. Jos tuolta niinku ajattelut, että tuolta mäen päältä ja tää mihinkä nää haalit, kun haalit alkaa kumminkin heti tästä ja kissa meni tästä näin, niin. Jäällä mennään saarta kohti. Ehkä. Tai jossain taimikossa. Eikö tuo jäällä oo? Ei kun taimikossa. Kato. Ei Jos saare on menossa varmaan. Vielä nyt meni Kimmo putki. kysyi, että mikä koira sinne laitetaan kaveriksi. Mulla on 2, mutta kun en kumpaakaan laita, kun ne ei mene varmasti saatana. Semmonen koira, mikä ei mene varmasti millään narttu. Kun ei oo semmoinen. Laita Raiku. Jos ei mene tonne, mutta jos tonne tullaan tähän laittaa, antaa mennä vaan. Vitu vittu. Otetaanko Kimmo sen aikaa, että tullaan tuo Donna tähän, niin katsotaan. Kyllä se pappa männöö sillä, mutta se vaan, että ei tiedä missä se meni. Pitää kohta kokeilla Lokkamin yksittäispaikkaa. Katsotaan missä ollaan. Ottako tuolta tuolta jälkeen? No niin, siellä on. Kissa on haukussa sutkilla ja Hilmalla maassa, niin me mennään kahtomaan, että saadaan kissa pois. Ottakaa siinä, mä tulen. Joo, kannattaa olla passi, kun se on maassa haukussa. Niin, Ei 100 metriä on tuo. Anna siihen ja on sinä otat haulikon ja
Ammu sinä tai ei minä Vasta vittu. ammu. Kuka ampu? No niin, no sinä lähdet ampumaan. Minä voin lähteä ottamaan Minä en tarvi. Tarviiko sinne muita? Ei tarvi enempää. Passi kato tuohon vielä. Suohan olkee passissa, jos sattuu, että lähtee vielä liikkeelle, niin Sehän voi tulla tänne. kyllä, katokin. Minä tuun kanssa. Mut ennen ei saa ampua, hei nyt kun mennään, ennen ei saa ampua ennen kuin koirat on kiinni. Et me otetaan koirat kiinni ja sitten ampuu. Paitsi jos lähtee liikkeelle tälle, niin totta kai ammu sitä sitten. Varot koiria. Kun se on nimittäin vaan, minä tiedän, kun nuo koirat tahtoo mennä kiinni siihen kissaan, niin ettei satu vahinkoa enempää. Joo, maassa se näkyy olevan tosiaan videon mukaan haukussa. Eikö minä aina voi mennä? Minä voin mennä. Tää on niin just. Se on tuolla nyppylä niinku. Se on niinku Se on tuossa. Tuossa rinteen alla. Tuossa on kissa. Hilma. Ei se mene kauan. Niin lähti juoksemaan. Ei se mene pitkälle. Katot. Ei tässä paljon. Häh? Sanoi. Tätä kiertämään ja tulla takaisin sinne Hukkasen tielle, olkaa valmiina. Nyt jää paikalle, nousi puuhun tai... Joo, maahan pysähtyy. Äsken olisi ollut paikka ampua perissä. Koirat oli, mutta ne on niin lähellä, että pitää varoa. Pitää varma. 70 metriä. Silloin ammu, ei haittaa vaikka koirat on metrin päässä. Jos nietetään varmasti on vapaa linja. Ja katsot, että koirat ei kun ne saattaa näin. Mut nyt pysähty uudestaan. Se on maassa tai puussa 70 metriä. Veikko, että nyt olisi puu. Nyt on keskellä kissa. Kato, ammupa tuo. Oota koira tullut välillä. Oo sillä puolella, tullo sinne. Nyt ammu.
Meni vähän ehkä eestä ohi. Tuossa juoksuakissa tullut oikealle. Ei vielä pysähty tuo. Vielä juoksoo kissa. Tai ei taida juosta. Tuossa on kissa. Oota vähän. Hilma tänne. Tulkaa tänne. Tästä vois ampua. Nyt täältä voi ampua. No nyt. Elä mene sutki! Ei irti! Irti! Ota Hilma. Hyvä. Ei se enää lähde mihinkään. Hyvä. Hyvä Hilma ja sutkin 20. Hilma ensimmäinen. Niin, viime lauantaina 5 papalle ammuttiin. Hyvä. Hyvä pappa ja Hilmukka. Hyvä, oliko se kiukkunen kissa perke? Niin, hyvä. Hyvä. Minä voisin veikata, että videolla jää hyviä pätkiä nyt tossa. No niin, ei kun ampuja vaan kissa alalle. Onhan tuo ihan pikkunen. Ei. Näin mä sillä metässä sitten isompi sen jälkeen, mitä mä tuolla katoin. Kun se sitten oli kato lummen. No niin. Jälkiä takaisin karkista. Tämä on häntä. Oh, ja täpliäkin on vähän. No nytkö se Hilma lähti perke? Hilma, Ei karko Hilma. Hyvä.